Esse é outro nome. Siinä se on taas. Kaiken paha alkoi kuin ja juuri. Mikä Trine? A familiar light appeared, illuminating the path. Where now? Mä muuten tiedän, minkä takia tää todennäköisesti rahisee ehkä enemmän kuin keskiverto tyypillä. Mulla ei ole maadotettu pistorasi, eli nää ei ole maadotettu mikään, eli tulee varmaan kaikki just noin kaivat läpi sen takia. More like a tree castle. And the Trine wants us to go in. The Trine could take us to a nice beach for a change. Tämmönen niinku asiasta kukkaruukkuun kommentti tähän väliin. Kutskeneen ratoks. Minusta se sopii hyvin tilanteeseen. Flickered nervously as the heroes stepped inside. It seemed petrified tree. Why is everybody so petrified? Ah, tää oli itse asiassa, mä pelasin Antti ja Tomin kanssa tätä joskus. Niin. Oli se, mistä aloitettiin sillä. Taas porukka nolla. There's a stew. Yes, there is a stew. Voit sä hämmentää sitä? En mä tiedä. Mä oon täällä vaan kylmissä. Hämmen! Tuleeko täältä archerisoppaa? No pätkä nyt kyytiin hei. Täh? Ai joo. Mä kans, mä kans, mä kans, mä kans. No, sinne vaan. Onko siellä vasemmalla ylhäällä jotain? Ei. Enää. Täällä on kirja. Hops. Minä menen tälle kuplalla. Sami. Älä tää jatkuu tänne. Onko siellä mitään? Hui. Onko siellä jotain hei? Ei me. Eihän tuolla ylhäällä ollut vielä jotain. Käyn kattoo. Ai piikkejä! Kiitti jo, niin musta tuntukin, että mulla oli ihan liikaa energiaa. Pääs tästäkin ongelmasta eroon. Täällä pystyy lukemaan jotain, tässä joku kirja. That mirror seems unusual. Look! That portal is moving! Mikä portala? Häh? Mitä? Ai se, portaali. Oho, se meni tonne alas. Liikutahan Sami sitä nyt siihen liekkiin, että saataisiin hommat toimimaan. Sitä toista portaalia. Me saadaan tänne portaalista liekkiä varmaan. Alaspäin. Ai yeah, mitä täältä änki? Pystyt sä kääntää sitä? Oh, sorry, oops, mulla oli. Tää on ASPDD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 D
Eläkä käännä sitä, kun siellä on pullo, mikä pitäisi hakea, ja toi vähän hankaloittaa sitä. No. Jätä siis se päälle suojaksi. Silleen niin kuin kaarelleen. Tai noin. Mä katsoin väärää hahmoa. Näppärä. Mulla meinaa käydä kans sitä semmoinen. Sekä sen lämmittämään uudelleen. Viet sen sinne ohi, noin. Niin. Näin. Ja noin. Noin. Ai niin, kun siellä on toi pata tuo. Niin, siellä saa kuplia. Ai se oikein toisenkin sun. Okei. Okay. Okay, eri suuntiin veetti. Old schooli. Kattäme. Ei vitsi, se toiminut. Ah, se ei näköjään lämmitänyt. Ai, joku rikkoi se. Hei tota, miksi toi on nyt tossa? Koska, no joo, ihan sama. Myös surffataan sitä ohi, kun joku trollas sen kuplasysteemi. Yeah. Wuhuu! Mitä sulle kävi? Mä lensin siitä kolmesta pallosta, mitä se ampuu, niin kaikkiin palloihin osuin. Se oli aika... aika hyvin. Wow. Oi. Jos sä pystyt vähän tässä, niin mä laitan tän siihen niinku... alle, niin se ei enää päästä tosta varmaan. Ei se vaikuttaa. Wow. Se jäi nyt vähän kiinni siihen. Vähän niinku joo. Ja nyt se pysähtyy. Kokeile laittaa semmonen luurankolaatikko sinne, jos se kestää sinne päälle. Onks tuo Joni checkpointti tossa sinun oikealla puolella? On. Thanks. Pääseekö se yksellä? Kyllä se tulee. Oho. Miten se ei? Noniin. Onks täällä yllällä juttu? Oh for fuck's sake! Sä vähän jumissa siellä. Vähän joo. Ikään kuin. Tota... tapa itsesi. Täällä on checkpoint. Onko se hyvä neuvo? Ei! Ai se pääsi vielä kyytiin. Onko täällä? Latta. Onko tossa? Ei. Aah! Siinä on muuta piikkejä. No problem. Uhuhu. Täällä alhaalla jotain. Täällä on nappula. Onko siellä jotain painavaa tuoda tänne? Ei kyllä näy. Me kai tarvitaan. Täällä on semmonen, mihin me viimeksi laitettiin kivi. No joo, ei mitään. Mä oon checkpointilla. Nice. Let's go. No! Mikä sinä? Kuka siellä lentää? Sami! Teit sä sen? Sami! En! Olitko sinä? En! Why would I do that? Why? Kukka ei osunut ees tähän minuun. Tulkahan nyt kyytiin. Wow, hei, wow! Aha, nice. I've had it with you guys. No, älä nyt vie minun ilmaa. Ai ne rikkoontuu noihin tota piikkeihin. Okei. Okay. Vittu kun mä olin jo ensin. Itse asiassa mä pääsin melkein helpommalla kun mä menin sinne checkpointiin. Tapa umma. Kuka se nyt rikko taas? No niin. I will smash them. Ai. Mä oon vaan taikuri. Hei, mäkin on taikuri. Mä voin nostella niitä. Miksi mä voin nostella niitä? No, vitsi, mulla piti olla se taika. Apua. Mitä? Nää ei haittaa mun surppausta nää mun tyypit. Wow. Montako tässä näitä on? Kolme. Okei, ilmoitusta vähän kutera. Papa umma. Woohoo!
tämä jousimies? Ei, nosta tuohon ylös. Jee. Yeah. Piilotteletteko jotain laatikoissa? Jäikö tänne ylös jotain vai kävitsi surffaajana? On tommonen, joka näyttää siltä, että oh. Se täytyy kääntää tuohon. No. Niin, olkaa hyvä vaan. Hyvä. Käytetään Samia hyödyksi. Ai niin, voitais tietysti mennä vaan. That's look safe. Tähän tarvii tätä. Ai väärä. Ha, easy. Easy. Oi, älä nyt ruppe kääntelemään sitä. Tuota, en mä näe täällä yllällä mitään erikoista. Pääset tästä kyytiin. Onks sillä mitä? Täällä tulee laatikoita koko ajan. Eli ne ei vaan lopu. Jos ylöspäin, onks siellä mitään? Ei siinä, tuossa on kattohan tuossa. Oh. Be careful with the spikes. Tuonne oikealle pitää mennä tässä. Aaaa, mitä sitä? Oisin muuten varonut, mutta kun vielä muistin. Oi, oi, oi! Oh, mä kuolen, mä kuolen, mä kuolen. Näköistä. Mitä sä teit? Mitä sä teit? Mitä sä teit? Taistelen. Mitä sä teit? Sami! Mitä? Käy sinne yläpuolella. Yläpuolella se suoraan. Yläpuolella pääset sieltä vasemmalta helpoiten. Surffaamalla pääsee aina paremmin. Oh. Vähän isompi lauta. Ei se siitä, onko se joskus jää jummiin sinne maahan. Hui! Ihan hyvin se meni. Nyt perhana siitä! Wow. Minä surffaan! No onhan se nyt kaikkein hauskin. Wow. Ei tää on huono idea. Miten niin? Täällä alhaalla oli jotain. Joo. Semmonen portaali. En mä saanut siellä mitään aikaiseksi. Ei vitsi. Sen jälkeen mun piti tulla pelastaa teitä. Eikö siellä oikealla alhaalla? Sielläkin oli jotain. Haluuks joku nyt tonne puolelle vai ei? Ei näköjään. Onks mä elossa? En. Oot. Kun täällä on arkku ja sit tommonen sydän. Ai. Oh. Oh. No niin. Let's go. Mut siellä on vähän tulta ja tuli. Hei, käännästä. Sori, väärä nappi. No. Oh. Sami, sä oot melkein yhtä luotettu kuin kaikki meistä lentäjistä. To se on hyvä, että olisi tylsä, jos mä olisin yhtä luotettu. No nyt on semmonen alusta. No, fiksaat sen. Noniin. Noniin, kyllä se nyt on ihan tarpeeksi hyvä. Vähän kyllä laahaa tuo perään. Tuutteko te käymään täällä alhaalla? Ei. Täällä on arkku. Ei kun aukeaa. Vai mitä sille pitää tehdä? Sun vuoros. Tuosta välistä pääsi. Niin. Pääsettekö te sinne? Ai. Noin. Se on ohi. Sami, haluatko lämpöä? Wow! Ei kiitos, mä voisin kääntää tätä. Käännäpäs, mä yritän supportata tässä. Ai. Se melkein näköjään on. Tuolla onko sovi? Pärjäät Joni siellä. Älä mä hirveen kauas. Sait sä sitten? Sain sen arkun. Again. Se oli jo meillä. Ai jaa. Ai jaa, niin oli mullakin. Voi keksää. <okay. laughs> Hello. Ahaa, jahas, Sami, juttuja. Jahas, mitä? Juttuja. Paljon juttuja. Ainakin minun kimmissä. Mitäs täällä alhaalla on? Jahas, kuolin.
mitä siellä allalla oli. Ai. Siellä oli rotko, mutta oli siellä myös jotain tota... jotain pallukoita. Kollon paskien. Kuulepas nyt jätkä, tuohon alas sen. Ammun nuolen sinun jää. Pitääks tää aukasta? Tää varmaan pitää aukasta tää ovi. Oho, täällä on iso sälli. Sinne alas tulee yksi, ehkä. Vau. Wow. Vau. Wow. Miten nää on joskus näin epäluotettavia näin? Oho, mikäs sinä joku mörrimökky? Joo, jäätynyt mörrimökky. Oho. Haluatko sä? No. Rikoit sen, hieno kori. Täällä näin on jotain. Tuommoinen pallukka, haluatko käydä hakea sen? No, minä käyn sitten. Itse. Jätä surffailemaan. Nikokin lähti surffailemaan. Ei, mä kuolin. Siellä on lisää pallukoita, mä en oikein saa sitä yksin. Mä tuun. Mä kuolin. Kuol. By the way, I'm dead. No. Vai tästäkin varmaan pääsee? No. Vai meeks mä? Meeks mä? Messä, mut nyt on aatta on siinä. Alas. Vielä, eikö alas? Mitään, minkä päällä sä voit? Ei, älä eteenpäin, alaspäin. No, ei oo mitään minkä päällä kävellä. Hyppää pois. Miksi? Mun pitää mennä tohon niinku tähän. Että mä pystyn tekemään sen. Joo. Alas. Alaspäin, älä mene sinne. Ei mä pääsen. Älä mene sinne. Kuolin. Surppatkaa sinne. Tästä suoraan alaspäin. Nyt joku menee tohon mun laatalle. Hei, urpot, ettei mahu siitä välistä. Täh? Ei, mut ei tarvi mahtua, kun sinne on ihan suoraan alapuolella ottakaa, on yksi. Ottakaa surfilauta, kato kun se ei näytä sitä kameraa. Nyt. Eli nyt mä vapautan, sun pitää napata siitä surfilaun pohjasta kiinni. NYT nyt. Joo, mulla on. Okei, kiitti. Kato kun se kamera ei näytä sinne. Ah yeah, surfing bird. Like a ball. Fine. Fine. Tutko se tähän lotjaan? Ou! Oh. Onko se liikaa painoa vai? Mitä helvettiä ei, tää ei oikein? Ei sepä osaa. Siis kun ne eri kokoiset, niin ei oikein tunnu skulaavaa kesken. Ainakin vähemmän sanotaan näin. Wow! Wow, wow. Ihan hyvin skulaa, no problem. No ne on samankokoiset. Eikä. Näköhara. Kuva bungaa! Naistella laatikoita vastaan. Hyvä kun kahtoo noita lasten lelumainoksia, niin on kyllä taas semmoista ADHD-meininkiä. Ei, tuolla oli aarearkku. Ota aarearkku. Täällä on hämähäkki. Ota, mene siihen no, vaikka yksi. No, me pitäis laskee sitä vähän niin. Kun ylöspäin tässä on mennä. No, ota, laatta, tosta. Siitä nyt. Noniin. No. Wow. I'm here. Again. Oh, yeah. Again. Sama juttu. Mulla on tässä boostilauta valmiina, se on luottu tulla kiinni. Let's go. Tässä on tämmösiä juttuja, niin pitää mennä nopeasti. Ai siinä on. Ylhäällä on iso pullo. Aa! Oi. Ottakaa se potle. Ottakaa potle. Aa oh, yeah. Onkohan täällä jotain? Wow, piikkejä oikein. Okei. Okay. Mä pistän hetkeksi tuon mikin pois, Anni rupee vetämään tota föönien. Thank okay. You. Ei, mihin mä tipuin? Mihinkähän se olis mahtanut tippua? Tänne alas mä tipuin, mutta täällä oli joku magic mirror. Ei täältä ups, tullut. Ai. Niin se on jossain vasemmalla.
Hei, tässä satun kyytiin. Joo, siitä vaan. Varohan nyt. Wow. Oi! Jai! Ei ollut lähelläkään. Ei sinne ylös jäänyt muuten mitään. Kattois kukaan. Ei kai. Peili varmaan pitäisi laittaa jonnekin, mutta... Mä en pääse pois täältä nyt. Noni. Wow! Niko perkelee. Let me lift us. Onko täällä ylhäällä mitään? Wow, varo piikkejä. Ei näy mitään. Mennään suoraan tähän. Wow! Ylös, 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 ylös. No hyppä sen päälle. No, ai tän, joo. Ja ylös, ja sinne tarvii laatikko vie, siellä oli nappi. Okei. Perhana tonne teidän laatikoiden kanssa. Hei, hei, annatteko mulle sekunnin aikaa tehdä surfilaudat, niin mä voisin pakin tehdä. Mikä vaan sinne ylös? Auts! Damn it. Auts säkin tulla. Kuka sinne alas jäi? Minä. Wow, wow! Tässä säädit. Mä olisin tullut hakemaan sut, mutta tää pelastusoperaatio nyt ei oo ihan great success. Wow! Vaan älä paina sitä. Noniin nyt. Noniin. Ei mut ei saa haittaa, kato kun tässä on niin paljon shittia tässä jutun päällä. Et mä voin nostaa tätä vaan. Ai kato, se jatkuu tänne. Tulkaahan nyt jätkät, aina teitä ei saa oottaa. Missä mä oon? No. Täällä on tota iso ovi.